Juha Tenhovaara, mistä tässä kylmähoidossa oikein on kyse? Se perustuu siihen, että kylmää minus 78 asteista hiilidioksidikidettä suihkutetaan iholle ja jäähdytetään iho äärettömän nopeasti sieltä normaalista sinne vähän päälle nollaa. Ja se käynnistää sellaiset luonnolliset paranemismekanismit sitten. Ja miksi tämä kylmähoito soveltuu erityisen hyvin myös koirille? No koirilla ja hevosilla ja ihmisillä on ihan samat niin kuin tämmöiset paranemismekanismit, ja ne voidaan käynnistää tällä kylmähoidolla. Ihan kaikki toimii niin kuin eläimille samalla tavalla, että varmaan muillekin eläimille se käy, mutta sitä on tähän asti niin kuin koitettu pääasiassa hevosille ja koirille niin kuin eläinpuolella. Mutta ihmisillähän tätä käytetään maailmanlaajuisesti myöskin, joka niin kuin ympäri maailmaa, Amerikasta tuonne Lähi-Itään ja nyt Suomessa myöskin. Ja millaisille koirille tämä erityisesti soveltuu? Mun mielestä se soveltuu kaikille koirille, jotka antaa vaan hyväksyä sen hoidon. Että jos se hoito, niin kun se hyväksyy sen suihkeen, niin se soveltuu niille niin kauan kuin se ongelma on paikallistettu. Että pitää löytää se syy ja sitten hoidetaan sitä syytä mieluummin kuin oiretta. Ja pitää kohdistaa se hoito oikeaan paikkaan. Eli esimerkiksi jos koiralla on tulehdus, niin... Tulehdus tai sitten meillä on ollut esimerkiksi semmoisia urheiluvetokoiria, jossa on jossakin lavoilla tuolla noin on rasitusvammaa tai muuta nyrjähdystä, niin se on muutamalla hoitokerralla, niin se on tullut kuntoon ilman lääkkeitä. Se on se idea tässä, että ilman lääkkeitä ja ilman minkäänlaisia valmennus- tai urheilutaukoja, niin tätä pystyy käyttämään koko ajan, niin ihmiset kuin eläimetkin, koko kauden ajan. Kiitos.